No niin, historian ensimmäinen YouTube-video vieraan kanssa. Ja tänään vieraana ystäväni Vartti Eastberg. Mitäs miehellä menee? Vähän väsynyt ollut, kun mulla on semmonen kissa, joka valvottaa mun läpi yöt, siis se oikein kissa. Joo, niin. Se on nyt, mä oon varmaan sullekin valittu, se 4 herättää mut ja näin, niin vähän on tolleen, että sit mä pääsen 8 nukkuun, niin mä en tiedä väliin, että onks mä ihan pirteä, mutta kyllä mä nyt varmaan nyt pystyn ihan tästä selviytymään. Joo, mutta sehän on ihan... Jos mä nukaada 1-2, niin herät. Joo, mä heti rupeen. Mut tiedä mistä puhut, juu. Kissat osaa yöllä välillä olla semmosia. Kyllä se minun yö osaa. Se nimi on Yö. Joo. Se Olli Lindholmin mukaan. No muista. Joo, sehän on ihan hieno nimi. Mahtava laulaja oli. Joo. Mitäs nykyään mies touhuu? No nyt mä en oikein touhu mitään, että mä oon vaan ollut. Ja mä haluan tämän vuoden reenata ja yritän kaikella tavalla tulla paremmaksi ihmisiksi. Joo. Haluan alkaa opiskelemaan jotain, mutta mä en tiedä vielä mitä opiskelemaan. No, mutta... Ehkä sä vaikka kertoo mulle, kun sä oot poliisiopiston Niin, Mä en tiedä kyllä, että onko siinä mitään, onko siellä tullut mitään sellaista viisautta, mutta No en mä tiedä, että onko siellä viisautta tullut, mutta onhan täällä varmaan muitakin opistoja, jotka tarvitsisivat vähän koulutuksia, mutta pääasia se, että jotenkin vaan pärjättäisiin tässä maailmassa eteenpäin. Joo. Hei, 90% ihmistä tietää, kuka on Vartti Eastberg, mutta kerro sä nyt sillain ihan, ei tarvitse koko elämää käydä läpi, mutta kerro jotenkin. No, mä oon varmaan asunut koko ikäni Suomessa, Ruotsissa, Tanskassakin mä oon liikkunut ja Eestissä aika paljon. Mä oon varmaan vähän erilaisempi mustalmi kuin mun nuoret. Mä oon pukeutunut suomalaisittain ja kasvanut suomalaisessa, mutta silti mä oon ollut tämän 2 kulttuurin välissä ja mä en ole enää niin kauhean nuori, vaan kohta varmaan muutama vuosi mennä eteenpäin, niin mä oon 80. Sulla nyt vielä, mulla on ikäkriisi, kun mä oon 50 kohta. Niin mun mielestä silleen, että mä jätän sitten yleisölle päätettäväksi, että ne saa päättää kuka minä olen. Joo. Mä oon kuullut kyllä aikamoisia tarinoita, kuka mä oon ja mitä mä kuulemma teen, mihin mä en vielä ole osallistunutkaan, mutta se on pääasia, että osallistuu johonkin. On, ja sitten se, että se on aina hyvä, kun ihmiset tietää paremmin kuin itse, että miten Viime aikoina mä olen joidenkin ihmisten kanssa käynyt keskustelua, niin mä oon huomannut, että he tietävät tosi hyvin, mitä minä teen. Itse minä en ole kyllä mukana niissä asioissa, mutta minä olen sitten jopa sanonut, no jossakin suhteen mä aina sanon, joo kyllä. Niin, aivan vähän antaa. Joo. Mutta kyllä varmaan mä oon aika yksi tunnetumpia henkilöitä Suomessa tässä rikolliskulttuurin sisällä ja mustalaiskulttuurin sisällä ja suomalaiskulttuurin sisällä. Kyllä. Sitten on tietenkin tämä mun oma kulttuuri, mistä mä en vielä tiedä mikä se on, mutta kyllä sieltä tulee vaan. Ja se koulussa, eikö sä muista, että mikä sinusta tulee isona? Mä muistan joskus, mä sanoin opettajalle, että pitääkö musta tulla vielä isokin? Mä joudun ihan kiistumaan toiseen tekemään, kun mä saan mun käsittiin, että mä keljuuden, mutta mä vaan vastasin niin. Joo, ei kyllähän sulla on värikäs elämä, että sullahan tuli silloin aikanaan kirja. Kauan siitä on, kun Verikosto tuli? On siitä nyt 2 vuotta. Niin. Ja sehän oli tosi menestynyt kirja. No on se, mitä mä oon kuunnellut, Opaa ja muut sanoo, että ne sanoo, että se on yksi Suomen menestynein kirja. Sitähän myydään edelleen. Viimeksi Aakkohan sanoi mulle kirjoittaja ja sanoi, että sitä myydään koko ajan. Joo, ja onhan niitä, kun katsoo tilastoja, niin ainahan se tulee vastaan. Näyttää siltä, mä kuuntelin sen silloin, itse joudun kuuntelemaan läpi. Se ehkä, jos mä tekisin uuden kirjan jostain asiasta tai liittyen, niin kyllä mä vähän enemmän haluaisin, että se olisi vähän niin kuin, se oli aika raskas kirja. Joo, no varmaan. Ja itsellenikin se oli aika raskasta, mä olin vähän väsähdin sieltä. Joo. Mä olin varmaan 5 vuotta vähän sellainen poissa oleva. Joo, no mutta aika syvällehän se siinä joudut menee. Mä en olisi ikinä uskonut niin syvälle meneminen on niinku, se meni vähän niinku silleen, että tuntui, että menee niinku syvälle ihan meren pohjaan. Joo. Että alkoi tuntua, että milloin tää sukellusvene nousee pintaan. No joo, totta, uskon. Ja sitten kun siellä oli aika synkkiä aiheita. Se oli aika synkkä aihe, täytyy tunnustaa. Sitten monethan kuvittelee tänä päivänä, että meillä niinku koko ajan siinä. Enää, se on vaan niinku ollut yksi osa historiaan ja vähän surullinen siitä, kun mä tapaan ihmisiä, niin kysyn, että no miten sä nyt selviät? Ei. Joo, jos sä oot sieltä selvinnyt. Se tapahtui 30 vuotta sitten, 40 vuotta sitten, mä oon nyt päälle 60. Niin joskus ihmiset luulee näin, että se on vähän sama, että oot sä ollut koskaan putkassa. Niin, no aivan. Niin ne luulee, että sä oot edelleen putkassa. Joo.
Joo, ja eikä se, jos tommosen matkan käy läpi ja siitä selviää, niin eiköhän tää nykyelo ole aika helppoa. No, mä sanoisin näin, että aamulla kun mä joskus herään ja miettinyt sitä, kun juon kahvia ja mietin, että mä oon miettinyt, miten monet ihmiset ajattelee, niin että ne ei selviä tästä. Että on ollut jossain Ruotsin kovimmissa laitoksissa, bunkkereissa ja näin. Ja sitten yksinäisyydessä pari vuotta siellä jossain eristyksessä. Täällä tulee joku sanoa, että heillä on tosi vaikeaa, että just varastettiin polkupyörä, niin se on onneksi olkoon. Joo, kyllä. Siinä on suurin piirtein onnettomuus. Joo, ei kyllä on pikkasen eri murheet. Ja muutenkin sillä kun ihmiset tajuaisi sen, että kun tässä nyt ensinnäkin, että mennään vaikka tähän meidän genreen true crime, tähän hommaan, niin se, että eihän aika harva tietää, että mitä siellä tarinoiden taustalla on niin kuin oikeasti. Ja sitten se on helppo, jos sä kuuntelet kirjan nopeasti läpi ja sitten sen jälkeen sä mukaan tiedät sen kaverin elämän ihan täysin, niin se on aika rajuja tommosia niin kuin mielipiteitä. Mutta sanotaan näin, että kun tähän hommaan lähtee, niin totta kai se pitää ottaa vastaan. Se kuuluu osana tähän, mä oon niin ymmärtänyt. Eniten mua niin tällaiset ihmiset, jotka niin nimettömänä jossain TikTokissa kyllä. aukoo päätänsä ja leikkii kovista ja selittää, että ihan oikein hänelle ja näin. Joo. Sitten kun heiltä kuolee joku tämmönen vaikka mummo, joka on 90-vuotias, se on normaali. Sitten ne tulee juttelemaan niin meidän tyylisten ihmisten kanssa. Mulla on makoäle ja mä nyt ihan masen. Sä et tiedä, miltä musta tuntuu. Tyttöään. Kyllä. Mutta en mä tiedä, kun mun kerran murhattiin perheet. Mä en tiedä mitään. Niin, eikö nimenomaan. Sitten samaan aikaan mä olisin tehnyt saman asian, kun sä ei tee yhtään mitään. Ja sitten kun täytyy ottaa huomioon se kaveri, mikä tämän teidän perheelle teki, niin se ei ollut kuitenkaan ihan mikään perusjamppa. Että se ei ollut mikään semmoinen, että mä tuossa Ostarilla törmäsin väärään ihmiseen, vaan että se on niin, että se vähän vaatii, että mennä sinne. Kyllä se kaveri oli. Mä sanoin ihan suoraan, että eipä sinne muut mennyt. No eipä ne, jotka meni, ne kuoli sen niin, kanssa. Mä ajattelin, että eipä siinä... Sehän on ollut niin 8 murhasta syytteessä se kaveri. Joo. Ei se mikään pelkuri ollut. Joo. Mä en halua häntä korottaa, mutta mä sanoin ihan suoraan, että kyllä kun sen kaverin silmiin katsoi, niin tiesi, että tää leikki on totta. Joo. Ei se periksi anna tuumaakaan semmoinen. Ei sitä pelottanut laitokset, ei sitä kiinnostanut mitään näiden ihmisten mielipiteitä. Ja nämä TikTok-ihmiset, jotka kertoo niitä, olin siinä kerhossa ja olin niin paha. Mitä ihmettä? Joo, mitä? Kyllä. Mitä ihmisiä? Joo, kyllä. Kyllä ne pahat tyypit on sellaisia, että ne ei kerro, ne tulee ja tekee ne asiat. Ja sitten ihmetellään vaan, että näin kävi. Niin. Joo, ei sitä etukäteen ole Facebook-kiuhoamista eikä tämmöistä. Mä olin kerran, olin semmoisessa, sä tiedät mikä on vankikuljetus. Joo. Mä olin Ruotsissa ja istuin näin, mun vastapäät tuotiin sitten ruotsalainen nainen ja meidät oltiin viemässä, niin me sanottiin niin kuin päämajasta. Joo. Meidät oltiin viemässä niin kuin sitten Ruotsin pahemmainisempaa vankimielisairaalaa. Ja se nainen istui siinä mun vastapäätä ja se oli erittäin hieno kyllä kuljetusauto, että se ei ollut samanlainen romu kuin täällä. Ja sitten se 1-2 kattoo se nainen ja sillä oli karkkipussi, sitten se oenti tälleen. Ja syötiin sitä ja sitten 1-2 sanoi mulle näin, että kävi vähän pahasti. Mä sanoin, että tuosta Suomea. Joo, kyllä mä osaan. Mä oon suomenruotsalainen. Se oli ihan tosi sivistynyt. Sitten se katse, 1-2 sanoi mulle näin. Kato, silloin kun ruvetaan tappamaan, niin sitä ei mietitä. Joo, ei kun sitä juuri. Sitten mä ajattelin, että aika raskaita lausuntoja. Se oli ihan viimeisen päälle pukeutunut tyylikkäästi ja mä sanoin, että no, me mennään laitokseen, mistä ei varmaan vähän aikaa päästä pois. Sitten vastasi mulle näin, ei nekään, jota mä pistin mullan alle. Mä sinne monta sä pistit. No siinä meni mummo ja pappa ja veli. Joo. Siinä vaiheessa mä annoin se karkkipussin pois. Joo, kyllä. Ja aloin keskustelemaan, mä huomasin, että hän oli hyvistä oloista. Niin mä ajattelin, tällä tiellä ei ole mitään sosiaaliluokkaa, missä selvitään. Joo. Täältä voi tulla rikas, köyhä, varas. Kyllä, sä tiedät, kyllä, tiedän. Niin siinä mä istuin ja mietin, että kuka sanoisi tosta naisesta. Ja se sanoi, että hän niinku, sen takia veti sitten mummon niinku tappoi, kun pappaa suri niin paljon. Niin veli sattui tulee paikalle. Joo. Ja hänen nimensä oli Ruotsissa Linda. Joo. Niin mä muistan aina kun mä näin sen siellä, se oli iso laitos, niin se oli aina hienossa urheiluvaatteissa ja se oli niin onnellinen. Joo.
Samaan aikaan mä näin ihmisiä, jotka niinku, saattoi niinku hänestä puhua, että hän on hyvä tyyppi ja mahtava ihminen. Joo. Niin kerran mä sanoin yhdelle ihmiselle, että toi pääsee pois, niin mitä sitten tapahtuu? Kyllä. Se pyöritti vaan päätään. Eikö mä uskon. Niin meillä on niinku tällainen omalaatuinen ajattelutapa, että nämä ihmiset on kaikki pahan näköisiä ja narkomaania. Ei muuten ole. Ei todellakaan. Niin, sä tiedät, kun sä oot ollut poliisina, minkälaisia ei kaikkihan näyttää ihan eriltä. Se on, et sä voi sitä etukäteen sanoa. Se oli aika oma aikakautensa. Joo, ihan ja siinä varmasti. otti paljon. Joo. Yhtä asiaa mä en ole vielä oppinut Suomessa. Nyt mä oon seurannut tätä keskustelua ja varmaan säkin, kun sä oot ollut poliisi, niin mennään tämmöiseen rikollispolitiikkaan. Niin koko ajan Suomessa halutaan koventaa rangaistuksia. Okei? Joo. Nyt vaaditaan sitä, että joitakin vankeja ei saisi laskea koskaan pois. Ja siellä lukee nämä R-kioskin työntekijät, Alepan plus Alepan työntekijät. Ihan hyvä, että vihdoinkin heitä ei päästä pois. Miksi he katsovat elokuvia rikollisista? Miksi he menevät elokuviin katsomaan? He ihannoivat sitä, mutta he pelkäävät. He eivät uskalla. Eikö sitä on juuri? pelkureita. Sitä R-kioskin työntekijä pelkää, mutta se tietää kaikesta. Se on lääke. Kyllä. Se hoitaa kaiken. Joo. Mä en nyt tarkoita kirjaimista ihan... mutta ja meillä on ollut tällainen vaikea tilanne vuosia. Ja nyt kun mä mietin tätä oikeusjärjestelmää, niin onko Amerikassa loppunut rikokset, kun oikeus on laittanut kovempia tuomioita? Paljon maksaa ihan... näiden ihmisten vangitse. Joo. Paljon hoitaa heidän psykologin. No, mehän tiedetään, että vankilassa, niin kun, vaikka täällä jauhetaan, että hoidetaan potilaat. Mutta ei tosiaan, se on ihan höpö. Ihmisiä kopitetaan ja tulee sieltä ulos. Joo. Mun mielestä on luotu vankila-tehdas. No sanois semmoiseen kysymykseen, kun porukka aina kyselee sitä ja miettii, niin kun tekee henkirikoksen, niin minkälainen on se reaktio? Jokainen tietysti henkilönä niin kuin erilainen, niin minkälainen reaktio esimerkiksi sulle tuli sen jälkeen, kun ajatellaan sitä hetkeä, kun se oli tapahtunut, ja sitten ajatellaan sitä hetkeä, kun oli mennyt jo vaikka kuukausi, 2, niin tapahtuuko siellä jotain muuta? Kyllä. On se, no, mulla on niin omakin mielipide, että mä sanon sen, mistä te haluatte kuulla. Sanot vaan, mitä... On olemassa sellaisia ihmisiä, joiden on hyvä, että he eivät ole täällä. Joo. Mutta sitten se, että mun työni ei ole tuomita heidät, mä sanon, vaan vietävä heidät Jumalan luo. Joo. Jossakin tilanteessa on joku ihminen, joka ei lopeta, jos ei häntä lopeta. Jos oikeusjärjestelmä pettää meidät, niin ihmisetkin muuttuu. Mutta se, miltä se tuntuu, kyllä se on niin kuin aika tyhjä olo. Monta. En mä osaa sanoa kuinka kauan, mutta se on tyhjä olo, koska ei se ole, niin kuin, se ei ole mikään sellainen ratkaisu myöskään kummallekaan, ketä sen tekee. Sehän on niin kuin raaka elementti. Mä kutsun sitä 5. elementtiä. Se on 5 askelta helvettiin. Ja joskus mä oon sanonut näin, että siinä vaiheessa ei ole sovitusta. Ja kun me joudutaan, mä oon jossain oikeussalissa ja joku tuomari, joka elää hyvää elämää. Ja mä kuuntelen jotain yleistä syyttäjää tai tuomaria. 1-2, kun ne alkaa niin kuin fantasioimaan sitä asiaa. Ne alkaa sanomaan, että hän niin kuin tahalleen teki tämän tai noin. Niin sitten henkilökohtaisesti mä puhun omasta näkemystä. Mä istun oikeussalissa ja tuomari tuijotti mua koko ajan. Niin 1-2, tuomarihan ei yleensä tee kysymyksiä. Hän kysyi minulta, että mitä te ajattelette? Minä vastasin, en tällä hetkellä mitään, minä tiedän mihin tämä päättyy. Tavallaan se on niin suuri päätös ihmiseltä myös. Se ei ole pelkkä se teko, vaan se vaikuttaa sun koko elämään. Ja esimerkiksi mä oon tavannut tämmöisiä hallusinaatioihmisiä, jotka kertoo, että tämä on kaikista pahin lause, minkä mä kuulen. Se, mun mielestä siis, mä olisin tehnyt saman kuin siinä. Ei te tee mitään. Ja niitä on maailmassa. Sitten kun sä istut jossain vuoden eristyksessä ja viedään oikeussaliin ja sä tiedät, että tästä tulee aika pitkä reissu. Ja sitten joku kertoo, että vankilassa on hyvä olla. Ei minun mielestä. Ei ihmiset ole luotu sinne, eikä ihmiset ole luotu muutenkaan tekemään niitä asioita. Ja kyllä se tyhjyys on aika valtava.
Tapahtuuko siinä sitten, jos ajatellaan sille, että mennään vielä pisemmälle, niin kuin, että kun sä oot ollut vaikka, sanotaan nyt vaikka 2-3 vuotta vankilassa, niin onko se tavallaan sitten, tuleeko se totta kai sen hyväksyä itse paremmin, että näin on tehty, mutta rupeako sitä niin perustelemaan itselleensä, että tämä oli nyt oikeasti näin piti tehdä, vai miettiikö sinä edes semmosia? Vai Kyllä miettii. Joo. Mä oon sitä mieltä, että ne on niin kuin mä puhuin omasta kokemuksesta, niin mä näin ihmisiä, jotka koko ajan saattoi niin kuin olla, niin kuin puhua sieltä itse asiasta niin kuin ihan leijonana. Joo. Sitten mä näin ihmisiä, jotka oli alistuneita, että ne oli vankilaviranomaiset osannut, he psykologi selitti ja piti jännityksessä. Joo. Ja sekään ei, että se koko ajan. Niin mun henkilökohtainen näkemys oli se, että mä yritin ajatella sinä, että okei, tää on tapahtunut, mä oon syyllinen, mä otan vastaan rangaistukseni ja mä en niin kuin tätä rupea selittelemään. Joo. Ja kerran mä olin semmoisessa pöydässä, että siinä oli, meitä oli joku 4-5 ihmistä, mä olin Ruotsissa ja siellä on erilainen tää toiminta. Niin siinä oli psykologi ja lääkäri ja sitten tämmönen johtava, niin kuin kerroksen johtava työntekijä. Niin 121 kysyi multa, että mitä sä ajattelet tästä, mitä on tapahtunut? Se syyllistäminen alkoi. Joo. Ja mä vastasin näin. Minua ei kiinnosta tämä keskustelu. Joo. Ja siinä vaiheessa mä tajusin sen, että miten hieno se on, mitä mä sanoin. Mä sanoin, että okei, mä olen nyt tässä ja tää ei niinku tästä muutu. Ja se, että se syyllistäminen, itsensä syyllistäminen ei paranna sua. Joo. Vaan mä ruvin miettimään, että haluanko mä uudestaan kokea tällaisia. Aivan. Siinä oli se ongelma. Joo. Ja välttämättä mä en enää halunnutkaan uudestaan kokea. Mutta en mä välttämättä ajatellut niinkään, että jos joku tulee mun luo ja pistää mut seinään vasten, niin en mä anna hänelle sitä onnea. No ei tietenkään. Kiitos kun syyllistitte minut, mä oon tyttö tässä. Mä en oo tyttö, mutta en mä enää halua kokea sitä. Ei, se on ymmärtää, kun alkaa ikää olla ja näin, niin se on ihan niin kuin ei muutakin tekemistä. Ruotsissa oli näitä tyyppejä, jotka oli niin oikeasti kovan luokan tyyppejä. Siellä oli Vaaloniski, yksi oli vetänyt 7 kylmässä. Niin hän oli semmoinen kaveri, että sitä pelkäsi kaikki. Joo. Oikeasti se on tosi pelottava tyyppi. Ja se oli ihan pienen kokoinen. Joo. Mulla on valokuvasi, kun me vietiin ensimmäisen kerran se elokuvia. Se oli ollut 9 vuotta kiinni, että se oli käynyt sulkana. Niin se lupasi näin, että osastonjohtaja sanoi, että Svartti, se lupaa sulle, niin he tietää. Mä sanoin, että ootko kunnolla? Olen. Joo. Ja hän jutteli mun kanssa. Niin kerran se sanoi, kun yksi tyyppi alkoi puhumaan. Se sanoi näin, hän ei halua tästä asiasta enää keskustella. Hän joutuu menemään niiden 7 kanssa nukkumaan. Aha. Siinä vaiheessa mä tajusin, niin kuin, että tämä ihminen omistaa jotain sisällään. Joo. Ja hän pelasi sakkia, hän urheili, Joo. mutta kukaan ei uskaltanut ärsyttää. No ei varmaan. Niin mä ajattelin silloin näin, että mä sanoin hänelle kerran, että mä pääsen pois, niin se romahti. Sanoin, mitä mä sitten teen? Sä oot hänen ainut ystävä. Niin, joko ei kukaan uskaltanut käydä. Niin. Ja kerran se rupi huutamaan, kun me oltiin ruokasalissa, se oli joulu. Joo. Ja sinne tuli semmoinen tyttö, soitti kitaraa, laulua, että tää on joulu. Sitten se alkoi huutaa sille, niin mä sanoin, tysny, hiljaa nyt. Että nyt lopeta tuo huutaminen. Sitten se oli ihan hiljaa. Hän ei sietänyt mitään kristillistä ajatusta eikä mitään. Joo. Niin mä ajattelin näin, että toi ihminen ei koskaan selviä välttämättä ympäristössä, missä se ei ole valvottu. Joo. Koska kun me mentiin elokuviin, hän istui näin ja söi karkkia ja katsoi aina minuun, niin mä menin vessaan, niin hänkin tuli. Niin joo, mä tajusin silloin, että hän ei pysty selviytymään. No, se vähän pelkäsi ehkä itteensäkin. Pelkäsi, juuri niin, hän pelkäsi itteensä. Joo. Ja meillä on niinku tällainen, Suomessa niinku, mä tuun varmaan jossain vaiheessa käsittelemään Suomen rikollisuutta 70-luvulta lähtien. Joo. Niin mä muistan, kun mä olin ihan pieni. Mä oon ollut pieni, mutta siitä ei kerta muuta. Niin oli semmosia tyyppejä, joita mä katsoin ylöspäin. Ja, mä olin pieni poika, ajoin polkupyörällä ja vein viinaa niille ja juteltiin. Ja ne oli mulle hirveän hyviä ne äijät. Joo. Ja kerran oli sitten semmoinen tilanne, että mä olin niin jo vähän vanhempia. Oli Tikkurilan jäähalli ja sitten ne oli saanut kuulla, että mulla on vähän ongelmia erään niin kuin rasistisen suomalaisten ryhmän kanssa. Et siihen aikaan ei ollut jengiä, mutta oli semmoisia poikaporukoita. Sitten ne oli, että tullaanko me mukaan? Ei tuu. Sitten mä menin sinne ja mä mietin, että miten tää menee. Okei, se meni niin, että ne kävi joukolla mun kimppuun, mutta ne ei saanut musta voittoa. Joo. Ja tavallaan niin tää
heijastuma tulee näihin henkirikoksiin lapsuudesta. Sä et halua enää, että sua alistetaan. Aivan. Ja se jäi mun mieleen, että tää, niin kuin, että kun mä näin niin kuin laitoksissa, Suomen laitoksissa ihmisiä, mä näin niitä, että ne saattoi sanoa ihan samalla, että mä olin pieni, että mua lyötiin tai hakattiin. Joo. Ja sitten niitä nimitetään raumaksi. Mä nimitin niitä elävän todellisuudeksi. Joo. Ja meillähän on luvattu raumateollisuuden maa. Joo, kyllä. Tää on oikein niin kuin... Täällähän ihmiset menee, kun ne katsoo vaikka uutisia, ne voi mennä, mä katsoin uutiset siellä, nyt on pakko mennä terapiaan. Mutta ei näitä ihmisiä paranneta sillä terapialla, eikä kauhealla laitoskurilla, vaan jollain tavalla, niin kuin, mä niin kuin mietin, mä en tiedä mikä on ratkaisu, mutta meillä pitäisi jotain muuttua, että ihmiset muuttuu. Ja kyllä se täytyy lähteä itsestä, jos ei itsellä ole minkäännäköistä aikomustakaan, niin... Joo, ja sunhan pitää itselle sanoa, mitä sä tänään haluat. Kuinka muuten tollain noin niin ylipäätään mietitään, kun sullakin on tommonen tausta ja sut tuntee tosi moni, niin joo, varmaan tulee niitä selkään taputtelijoita ja heiluttajia tulee vastaan, mutta tuleeko semmosia, että kun menee esimerkiksi baariin vaikka, niin onko niitä härkkiöitä, jotka kokeilee, että kuinka kauan sun pinna kestää? On niitä. On. Joo. Mulla on aika yksinkertainen ajatus. Mä vaistoon sellaisia ihmisiä. Sä tiedät, kun sä oot ollut poliisi, niin sä oot mennyt joskus hakemaan jonkun kaverin vaikka putkasta, niin sä näet heti, että tämän kanssa ei tule toimeen. Kyllä. Niin mulla on semmoinen oma näkemys, mä sanon heti näin, kun se tulee lähelle, älä puhu minulle, mitä mene pois. Joo. Mä en rupea keskustelemaan sitä. Se on aivan turhaa semmoisen ihmisen. Tiedätkö, jos sä sanot sille ihmiselle, että mä en halua tapella, niin se on samoin kuin että haluan tapella. Kyllä, joo. Ja mä varoitan kerran, mutta en mä varota 2 kertaa. Ei, eikä pidäkään. Enkä mä rupea odottaa, että se käy päälle. Mä käyn 1-2 itse, jos mä huomaan, että mun tahdistetaan. Joo. En mä anna kenenkään, vaikka mä oon nykyään kiltteänä, niin en mä anna kenenkään tappaa. Eikä pidäkään antaa. Niin, jos sä ymmärrät. Nyt siellä on joku R-kioskin työntekijä tulee kertoa. Niin, siinä nähdään, mikä hän on. Siinä R-kioskin tekee painu helvettiin selittämässä tuota paskaa. Niiltä joku vetää kerran kämmenen, niin itkee tuolla. Mä menen jonnekin ravintolassa, joku tommonen hullu tulee mun luo, mä sanon heti, älä tule. Ja se, että ei panteri pääse pilkuistaan. En mä kellekään sanonut, että mä muutun kiltiksi. Mä vaan oppinut elää siinä yhteiskunnassa. Joo, ja tolla historialla niin ei voi kukaan olettaa, että sä otat tässä nyt kaikki, mitä sulle annetaan. Hei, mä oon joskus saanut tällaisia soittoja jostain nimettömästä puolella. Missä sinä olet? Minä tulen hakkaamaan tai tappamaan. No, en mä tiedä, että missä minä olen, mutta kerro sinä, missä sinä olet. Joo. Niin se lyödään puhelinkin. Kyllä. Tavallaan niin pitää oppia suhtautua. Joo. Ja sitten onhan niitä, mä oon aika silleen, mun mielestä mä oon aika ihmisten kanssa tuun aika hyvin toimia kaikkien ihmisten kanssa. Ja varsinkin mä en ole koskaan halunnut alistaa ketään. Mutta kyllä nykyään musta tuntuu, että ihmiset meillä on nyt tää media, ja tämmönen, mitä sanotaan, mä oon seurannut, siellä on kaikenlaisia ihmisiä ja kauheita riidanhaastajia. On. Ja se on luonut semmoisen oman kulttuurin. Aika laillakin, ja jos miettii jotain ihan politiikkaa, niin sehän on ihan tappelua nykyään. No, niillä on joku ihmeellinen hinku käydä toisessa kurkkuun, anteeksi. Kyllä. Mä ajattelin sillä että jos näkisi niin paljon vaivaa tämän maan rakentamiselle taas pitkällä, niin saattaa, hän ajoi tuolla humalassa, teki sitä, tätä ja okei, mä en puutu tähän poliittiseen maailmaan, mutta esimerkiksi oletko huomannut TikTokista uskonnollinen maailma? Se on muuten raju. Se on. Siellä on kaiken maailman satusettä ja satutekijä. Kyllä. Ja sitten se, että ne on lahjakkaita puhujia ne osaa. Ne on lahjakkaita puhujia. Ne saa tekee ihmiset käsittämättömiä asioita. Joo, kyllä. Mä olen huomannut sitä. Ja sitten syyllistäminen toimii hirveän hyvin. Ja sitä on, sen tietää mitä se on. Mitä sitten semmonen, kun säkin oot nimenomaan teidän yhteisössä oot tunnettu kaveri, niin kuinka paljon sulle tulee, varmaan ihan riittävästi, niin tulee niitä, että tuu sä nyt hoitaan tää, kun meillä on näitä keskenäisiä juttuja? Kyllä niitä tulee paljon. En olisi ikinä uskonut, että niitä tulee niin paljon, mutta kyllä niitä tulee. Ja sitten yleensä ne laittaa ne naiset soittamaan. Niin. Ja se nainen selittää, että minun poikani kuule on syytön ja se tiedät se puhettava. Ja sitten 1-2 hänen poika on ollut jossain mukana, missä on vedetty ohi tai tapahtunut jotain. Ja mä sanon, kuule, sinulla on semmoinen nimi, että kuule, minä tunsin sinun isä ja äidin. Ensinnäkin ne saattaa olla niin nuori, että mun isä ja äiti on ehtinyt kuolemaan, kun hän syntyi. Mä sanon, vai niin? En mä jaksa sitä. Mä yleensä soitan kohta, että Sipalanta Nestor. Samahan on niillä, että ne haluaa koko ajan joku. Ja kaikista
tätähän ei kerrota kellekään, mutta nyt mä kerron. Joo. Niiden miehet on kovia, napsuttelee sormia. Joo. Tää nainen, jos se olisi kieltänyt, minä mä olisin tehnyt sitä ja sitä. Ne ei tee yhtään mitään ne jätkät. Ja sitten ne sanoo mulle, että joo, saadaanko me sanoa, että sä asut täällä jossain kummallisissa paikoissa, niin että sitten muut mustalaiset ei muuta sinne. Niin. Mä sanon, sano mitä haluat. Joo. Ei niiden kanssa voi jutella. Ne on pellejä. Kuulitko? Pellejä. Niin se on. Ja sitten ne miehet leikkii hirveätä kovista. Joo. Meillä on maailmanmestari ampujaluokat ilmaan ampujat, mustalaiset. Niin. Jos ne ampus edes 10% siitä kohdi, niin täällä olisi paljon kuolleita. Joo. Johan niitä paljon ollut. Juhannus on ja Joo. niitä kaikki tannovestarit, niin Joo. wow, sit se alkaa. Mutta sitten on niin nämä mustalaiset, jotka on mennyt eteenpäin. Joo. Niin meidän isommissa kaupungeissa, niin kyllä ne on paljon mennyt eteenpäin ja muuttunut järkevämmäksi. Että opiskelee ja tekee sitä, mitä suomalaiset heidät haluaa. Joo, ja sitten toi on niin hieno juttu kun toi kamppailuskene, että se on niin lähtenyt silleen, että koska siihen on ollut maailman sivu, niin on ollut päteviä romanijätkiä, jotka on ollut kovia katutappelijoita. Niin nyt ne on siirtynyt saleille, mikä on hemmetin hyvä. Siellä on ihan nyt hyvät esimerkit, kun niin ketkä pyörii tuolta niin Ice Skatesia myöten. Niin No se on niin kuin luonut semmoisen uuden värikkyyden. Mä käytän tämmöistä sanaa. Mä olen vähän niin kuin mentäisi tämmöiseen niin kuin, mä olin jossain vaiheessa, kun Opa joskus haastattelin, mä sanoin, että ennen tapeltiin kadulla. Joo. Ja nämä Ice-tyypit, niillä on semmoinen kuva, että meillä on mitään tehty. Mä oon kuunnellut vähän niitä. Joo. Ei ne niin kovia jätkiä ollut. Me mentiin kadulle, siellä voi lähteä henkiin. Meillä kuoli porukka, me tapeltiin ihan samalla kaavalla, mutta meillä ei ollut tuomareita. Joo. Nyt mun mielestä on tapahtunut hyvä siirtymä. Nämä mustalaiskuljet on siirtynyt. Joo. Ja se on ollut myös pelastus niille, koska veressä voi olla aggressiivista. Kyllä. Ja ne on tottunut, se on erilainen, 600 vuotta kohta oltu täällä, niin se kulttuuri on erilainen. Joo. Ja se on parempi, että ne on mennyt tuohon maailmaan. Mä muistan joskus, me selvitettiin kadulla jonkun tyyppien kanssa välejä, niin poliisitkin tiesi, että kerran poliisi sanoi musta, että oli sanonut yhdelle tyypille, että vartti menee tänään sen päälle. Joo. Ja ne kuunteli sitten, siinä kävi sille toiselle huoneelle ja mä lähdin laitokseen. Joo. Okei, sit tulee taas joku nero ja kirjoittaa, miten niin olit parempi kuin mut? Älä selitä, tänne selittää. Joo. Niin. Joo. Ja tiedätkö, mikä mua ärsyttää tässä, nyt kun nämä on mennyt kamppailulajeihin, niin heti arvostellaan ja haukutaan niitä. Okei. Mun mielestä tässä on tapahtunut viisas siirtyminen. Joo. 70-, 80-, 90-luku meillä ei ollut mahdollista. Joo, kyllä. Niin. Ja jos olit ennen hyvä urheilussa ja olit mustalainen, niin kyllä TUL-seurat ja kaikki piti huolet, että sä pääsit kilpailemaan. Mulla on käynyt. Joo, niin, aivan. Mä olin 17, mä otin 200 penkiltä, niin ei kukaan tullut pyytää kilpailemaan. Joo, ei kyllä. kukaan. Joo. Niin. Sitten mä oon nähty tää juttu. Nyt kun mä oon sanonut meidän nuoristo, jotka ottelee, niin mä tuven niitä kaikille, että menkää sinne. Joo. Ja se edistänyt myös niitä, että ne myös tulee terveempää yhteiskuntaa. No totta kai. Ja meillä on olisi se suomalainen tai mustalainen, me ollaan tässä, mä en enää näe siinä eroa, että sama kansahan täällä on. Joo, mutta kyllä. suomalaiset haluaa nyt eniten, nythän on enemmän tullut mustalaisia kohtaan rasismi kuin ennen. Joo. Koska niin, maahanmuuttajia he eivät uskalla haukkua, mutta se, mustalaisia kyllä. Joo. Ja nyt kun ne alkaa pärjää näissä lajeissa ja menee työelämään, niin näkee siitäkin vaivaa. Mennään 20-30 vuotta eteenpäin, niin ehkä tämä vielä menee parempaan. Mutta kyllä mä oon ylpeä siitä, että mä sanon niin, että ja kyllä niin mä voin sanoa, että mä uskon, että ne pitää mua hyvin esikuvannollisesti siinä, että me ollaan taisteltu. Kyllä, ihan varmaan. Kyllä mä arvostan sitä, mitä ne on saanut aikaa. Joo. Ja on se kauheeta, kun ne istu ennen nuoret kunnit joutu pitkille tuomioille. Ja muistan kerran, mä olin nuori ja mun kimppuun käytiin ja poliisi pidätti mut, niin ei niitä kiinnostanut se, että mun kimppuun hyökättiin. Ei niitä kiinnostanut. Niin. Ja yksi poliisi sanoi mulle näin, että sä vaan puolustat itseäsi, mutta sä saat tuomion. Joo. Mä sanon, niin. Meillä on jotain tässä kamppailulajeissa on tapahtunut se muutos. Et nyt aletaan näkeä, että 600 vuotta ne on taistellut ja sen takia ne pärjää, niillä on veressä se pahuus ja aggressiivisuus. Ne ei tuu, mä oon nyt vapaa-ottelija. Joo. Nyt on tullut tyyppejä, jotka oikeesti mennään jonnekin Brasiliaan ja Argentiinaan, minkälaisia ne kundit on siellä. Kyllä. Ne on katutaistelijoita. Nehän on ihan hokkeleita. Mä uskon, että mustalaisissa on sama piirre Suomessa. Joo, kyllä siellä vedestä löytyy sopiva aggressiivisuus ihan varmasti. Tuossa vähän aikaa sitten semmoinen poliisi, joka on eläkkeellä, niin hän tervehti mua ja sanoi, että
Joo, että hän on aina tullut hyvin mustalaisten kanssa toimeen. Ja sitten koko ajan sanoi sitä, niin sanoi, onko sulla joku ongelma, kun sä jankutat tuota? Joo. Tiedätkö, niin se jankuttaa, Joo. se kertoo Joo, valehtelemisesta. kyllä. Joo. Niin mä sanoin näin, että niin totta kai sä tulet toimeen, kun sä oot yksin. Joo. Mutta ne on ollut aina yksin, ne on taistellut. Aivan. Ja sen takia esimerkiksi mustalaisperheet pysyy nykyään, ennen pysy, ei nykyään, mutta pysyvät tiivis. Joo. Ja mun mielestä nyt alkaa mustalaiset suomalaiset vasta nyt. Joo, tietysti se varmaan tuo muuten, tuosta tuli nyt mieleen, niin tuo kans jonkunmoisen haasteen sitten, kun sulla on vähän rikkinäiset pohjat elämässä. Sä pyörit paljon kaduilla. Nyt kun on niin paljon niitä maahanmuuttajia- ja katujengisysteemeitä, niin niitä sälliä imetään aika paljon sinne niihin porukoihin. Mä oon ollut pitemmän aikaa sitä mieltä, että silloin kun Suomeen alkoi tulla maahanmuuttajia, Joo. niin mä sanoin tällaisen jännän lauseen, kun monet mustalaiset sanoi näin, että nyt ne suomalaiset jättää miehet rauhaan, kun tänne tuli maahanmuuttajia. Mä sanoin, ei! Mä sanoin, ne on vähän aikaa, mutta ne palaa takaisin entiseen vihaan, koska ne haluaa, että jotain pitää inhota. Niin, aivan. Nyt kun puhutaan näistä katujengeistä, niin mä uskon, että niitä on. Mä olin yksi päivä tuolla semmoinen kuin Ripla. Joo. Niin siinä oli semmoinen pieni ulkomaalainen kaveri, todella Joo. pieni. Niin 4 poliisia, 4 vartijaa. Mä olisin voinut mennä yksin Niin, lopeta. joo. Mä oon älynyt. Ja sama juttu, että ne tekee niin, poliisit tekee nyt ihan kierrosti, niitä tulee valtavat määrät. Niin ennen vanhaan poliisit tuli, ja jos joku oli tehnyt jonkun, niin ne sanoi, että me viedään sut poliisilaitokseen. Okei, nyt niitä tulee pysäyttää sut, niin ne huutaa vaarallinen pidätys, vaikka ei mitään Niin, tapahtunut. Joo, mutta se on 3 historia. autoa Joo. siihen. Joo, ja sullakin varmaan lukee papereissa, mä luulen, että sua ei edes yksi auto pysäytä. Ei ne tuu yksin. Nyt te alkanut enemmän näkyy sen poliiseilla viha mustalaisia kohtaan. Joo. Se oli tuossa yhdessä vaiheessa pienemmässä. Nyt monet poliisit sanoo mulle, niin näin, että he tulee mun kanssa toimia niin näin. Niin mä sanon, että joo, voit tulla toimia, mutta en mä ketään vasikoin enkä puutu. Joo. Meillähän on niin tällainen edelleen, rasismihan näkyy poliiseissa. Juu, siis totta kai. Se näkyy siellä Joo. parhaiten. Nythän ne voi varmaan kuunnella täältä vainoa varten. Joo. Niin tämähän on ihan totuus. Joo. Kuinka paljon poliisia on mustalaisista on mennyt poliisikouluun? Niin, aivan. Ollaan rehellisiä. Joo, kyllä. Jos he haluavat menestyä, he pitää vaihtaa sukunimiä, valehdella ketä lisää. Kyllä. Nehän Melkein. tarkistaa Kyllä. kanssa. Mutta onko tämä niin kuin edistysaskel? Mennään Ruotsiin. Siellä on mustia kavereita poliisina Niin ja myös mustalaisia poliisina. Joo, totta kai. Meillä on paljon. Täällä on muutamia mustalaisia, jotka on poliisikouluun päässyt. Ne on vaihtanut sukunimeä ja yrittää olla Kyllä. ihan... Kyllä sä tiedät. Joo, tiedän. Niin edelleen, nyt jos sä oot maahanmuuttaja, niin sä pääset poliisiin. Niin on. No onhan meillä mielenkiintoinen näkemys siinä, että jos me ajatellaan niin tällaista tilannetta, että tämä nyt on ihan tämmöinen ajatus. Joo. Mitä jos Suomi joutuisi sotaan nyt? Ketkä Suomea puolustaisi nyt? Kyllä. Joo. Mietipä nyt ihan rehellisesti, ketkä Joo. Suomea puolustaisi? Kyllä. Sinä ja minä. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja sitten niitä on meinaan ihan 1 ja 2, jotka lähtis Espanjaan siinä kohtaa. Niitä on muutama 100 Joo, jotka siis sen lähtisi täältä. tietää. Ne lähtisi täältä, että- menee kaikki. Joo. Ja minä niin ajattelen se silleen, että tämä maa on kumminkin antanut mulle pahaa paljon. Joo. Tämä on antanut paljon hyvää. Ja jos tähän maahan tulisi sota, niin kyllä mä mä lähtisi mihinkään. Joo. Kyllä mä niin sanoin, että tämä maa on niin mulle merkinnyt kaiken. Joo, kyllä. Ja mä lähden siitä, että kyllä mä odotan, että mä myös kohdellaan sen mukaisesti. Totta kai. Jos mä oon tehnyt jotain väärin, mun pitää kantaa siitä vastuu. Ja jos mä oon tehnyt jotain oikein, niin mulla pitää olla oikeus myös olla siitä niin kuin myös velvollinen saamaan vastuun. Kyllä. Vastakaipuun. Kyllä, totta kai. Mutta meillähän on niin tämä ongelma ollut pitkä, että mä oon miettinyt paljon, että mä oon ollut negatiivinen. Viimeisissä haastatteluissa mä oon ollut hyvin negatiivinen. Mä joudun menemään varmaan kurssille, että mä muutun positiiviseksi. Mä joudun käymään jonkunlaisen opetuslinjan. Kyllä mä joidenkin aamuna, kun mä katson sitä TikTokia ja juon yön kanssa kahvia, mun kissani mun yö, niin sitten mä katson sitä ja siellä on taas joku tässä, mulla ei mitään romaneita vastaan, mutta näin kun romani varasti kaupasta, niin mä en uskalla kirjoittaa sinne mitään, kun ne heittää heti ulos. Kyllä. Mutta ne on niin järjettömiä ne lauseet. Joo. Tiedän mitä meinaa. Kerran mä sanoin yhdelle poliisille, kun sanoin, että hän on syytä. Mä sanoin, niin, te kivititte mun mummonkin kerran. Joo. Tälleen me voidaan, niin se on tapahtunut, mutta ei hän ole sitä tehnyt. Joo. Sitten mä oon jakanut Suomen poliisin 3 osaa. On niitä, jotka on todella tyhmiä. Joo. Ja luulee olevansa jotain kovia jätkiä, ne pelkää yksinäisyyttä. Kyllä.
Sitten on järkeviä poliiseja, jotka haluaa tehdä sen työnsä hyvin. Kyllä. Ja on niin kuin asiallisia. Joo, joo. Sitten on kolmas ryhmä poliiseista, jotka kulkee siinä rikollisuuden ja, rehellisyyden rajoilla ja yrittää sotkea ne kaksi. Nehän ei toimi pitemmän päälle. Ei. Ja sitten jokainen voisi tehdä jonkun arvioinnin, että mihin niin kuin, että nämä 3 luokkaa on varmaan keksitty tarina. Joo, mutta no se ei on ole. Joo, kyllä mä tiedän mistä sä puhut. Ja mä muistan ennen, niin kuin esimerkiksi kun poliisit tuli, vaikka saattoi tulla hakemaan mut, niin ne saattoi soittaa ulko-ovelle, terve varttiin, terve. Me tultiin hakemaan sut. Joo, ota nyt tavarat mukaan ja reissu alkanut. Mutta selvä. Joo. Se oli ennen niin vähän semmoinen sivistyneempi, niin tunsommat on ihan eri asia. Nyt niin tullaan sisään ja riehannutaan. Ja mun mielestä nykyään ei uskalta ollenkaan kritisoida poliisien toimintaa. Tai sitten se menee yli. Joo. Totta kai täällä tarvitaan poliisia. Eihän tää mikä anarkiahan täällä hallitsisi. Niin, no se lähtisi sitten ihan laukalle. Mutta kyllähän niin on ollut tällainen, että siihen mä oon nyt kiinnittänyt huomioon tähän toimintaan. Ja sitten, että kuinka mainostetaan koko ajan sitä, että nyt oli joku riehunut keskustasta ja 6 autoa siinä. Joo. Kyllä se on rehellisiä poliiseja, nyt kun kuuntelin sen Pasilassa, että kyllä tuo kaveri taitaa olla ihan asiassa. Se on sama kuin mä oon joskus putkassa ollut Pasilassa, niin mut viedään ulkoiluun. Ennen olin vanha putkalla, että mä aloin, että mitä Vartti oot mieltä sitten, että kyllä nyt on tullut uusia poliiseja, että me ei ymmärretä mitään. Sitten mulle valittanut, kyllä se sellaista on välillä. Sitten mä käyn taas vastapuolella, niin on ne rikollisetkin muuttunut. No mitään rikollisia, no raiskaajia, pedofiileja. Meidän pitää muistaa, että miten mä sanoisin tämän järkevästi. En mä luokittele näitä ihmisiä enää rikollisiksi, jotka on tekee moraalittomia. Nehän kuuluu hullujen huoneelle. Joo. Ei nekin paikkaa ole vankilassa. Ruotsissa ne laittaa ne hullujen huoneelle. Aivan. Ja sitten voitaisiin sanoa, että niitä ei saa laskea pois. Nythän meillä suunnitellaan lakia, että vaarallisia vankeja ei päästä pois. Okei, se on hyvä laki siihen, mutta sitä aletaan kohta soveltaa ihan joka asia. Niinhän on tehnyt, niin kuin joo. Ja sama niin kuin tämä, varmaan tiedät, niin kuin, että miten suhtaudutaan nyt, että esimerkiksi niin kuin Suomessa, jos sä puolustat itseäsi, niin se on paha. Ja sitten mä en ymmärrä sitä, miten se on voinut mennä niin, että siinä on monta juttua, mitä on tullut oikeusjuttua, niin on kääntynyt tosi päälaelleen. Ja ne on ihan selkeitä, että tuossa on käynyt noin, että toi ei olisi ikinä tehnyt sitä, jos ei olisi tämmöistä alkutilannetta ollut. Mä oon samaa mieltä, että mä oon nyt seurannut joitakin asioita ja kiinnittänyt huomioon noihin oikeusprosesseihin. Kyllähän meillä on ihmisiä, jotka ei kuulu enää tänne yhteiskuntaan, tai ne on vaarassa kaikille. Mutta jos aletaan puhumaan laajamittaisesti, niin nythän nämä tilanne alkaa muuttua sellaiseksi, että täällä on R-kioskin työntekijä on tuomarina ja Alepan työntekijä on vankila. Kyllä. Että he määrittelee taas. Oikeuslaitos alkaa olla vain heidän käskynotteessa. Ja minkälainen tunnelma saadaan, niin se ratkaisee. Joo, kyllä se on. Mutta on tämä maailma muuttunut jo. Ja sitten se muuttui itse asiassa, muistan tuosta kun sanoin poliiseista, niin se alkoi muuttua jo siinä aikana, kun mä oon ollut aikanaan poliisi. Ne on 2005 mennyt, niin mä olin 2005-2015 pyöreästi. Niin se muuttui se niin kuin ihan erilaiseksi, kun ensin oli niitä kyläpoliiseja ja sitten ne jäi pikkuhiljaa eläkkeelle, niin se muuttui ihan täysin se toimintamalli. Ennen meni esimerkiksi, jos oli vaikka pyssykeikka, niin kun se tunnettiin, mihinkä me mentiin, niin ei sinne mennyt mitään 10 partioa. Sinne meni meni paikallinen Pekka meni ja Pekka haki sitten Jaskan sieltä ja se oli sillä selvä. No, mä oon jäänyt joskus aseesta kiinni, niin ihan tuttu poliisi sanoi, että nyt on Vartti käynyt niin, että sä et jäänyt ampumisesta kiinni. Joo. Mutta joo, sano, että tuletko mukaan, kai se on sitten tultava. Joo. Ei se nythän ne liioitellaan sitä yli kaiken. Joo, siellä mennään mä ymmärrän sen, että on ollut jotain vakavia vastustamisia näin, mutta se, että onhan se rajua sillä lailla, että oikeasti niitä on sitten pihan verran. Ja nykyään musta vähän tuntuu siltä, että kun tää on tähän semmoinen ikävä aihe, mistä me puhutaan, mutta kerran yksi poliisi kuulusteli, mä otan mieluummin näin. Joo. Hän sanoi mulle näin, että mä sanoin näin, että hänelle, että kyllä sä tiedät, kuka mä oon. Mä sen tiedän. Ja sen takia mä Vartti aina soitan sulle, kun me tullaan pidättämään, koska me tiedetään, että et sä kanna asetta meitä varten. Joo, kyllä. Nykyään nämä poliisithan kuvittelee niin, että rikolliset kantaa heitä vastaan. He haluavat olla James Bondia tai Miami Viceista ja tehdä itsestään kuuluisia.
Joo, koska siinähän täytyy olla tosi tyhmä ihminen, joka niitä rupeaa räiskimään. No niin, no mä oon samaa mieltä. Niin ja kuin... yleensä nämä ihmiset, jotka on hankkinut aseet, jotka puhun niin rikollisjärjestöjä, niin se on yleensä, ollaan niitä toisia rikollisia. En mä oo koskaan vielä, mä en ole muuten yhtään tapausta tiedä, joku niin kuin kunnon rikollinen olisi mennyt jonkun ampunut siinä. Kyllä ne on nämä vaaralliset ihmiset, jotka saa jonkun aseen, niin ne tekee nyt, mutta eihän oikeat rikolliset tee sen. Silloin kun ne ottaa sen aseen mukaan, niin on tehtävä. Joo, kyllä. Se on ihan niin kuin määritelty. On. Ja sehän on häpeällistä, joo. jos ihminen kantaa tuolla huvikseen aseen. Joo, ja mitä siitä saat? Jos itseluottamus on sillä mallilla, että sä joudut sitä pitää koko ajan matkassa, niin ei ole kauhean niin kuin... Esimerkiksi niin kuin ennen vanhaa sä tiedät, kun sä oot ollut poliisina, niin sä oot tuolla niin kuin 2 sukua mustalaisista, ne oli vaikka riitautunut keskenään. Niin eihän poliisit suojellut koskaan mustalaisia, ollaan nyt rehellisiä. Niin ne oli oppinut itse satoja vuosia suojelemaan. Niin mä muistan, yksi poliisi sanoi kerran, että ei ole mustalaisen talo, mistä ei pyssyä löydy. Niin sehän oli kodin turvaamisjoukko siihen kyllä. Ja sitten en mä niinku muista oikein sellaista, että ne olisi niinku poliisit siihen aikaan suhtautu tosi viksusti siihen asiaan. Mutta nythän on niinku tämmöinen, kun poliiseistakin on tullut vähän niinku silleen tuntematta. Ennenhän niinku poliisi tiedettiin nimeltä, kuka se on, vaikka nyt Jaska. Kyllä. Niin se saattoi sanoa jo, että mä tunnen ne ihmiset. Sitten se tuli sinne pihalle muiden poliisien kanssa ja että tilanne on tää. Mutta yleensä tiedettiin, että jos on 2 sukua, niin riitelee keskenään. Ei ne ollut niinku muita vastaan. Tai rikollisjärjestön jätkät piti pyssyä, niin nehän oli oman turvaamisen vuosi. Mutta kieltämättä nythän on tullut tämmöinen ryhmittymän tämä, no ketä saa luokitella mitenkin, mutta kyllähän niin kuin, mä ymmärrän senkin, että poliisi tekee sitä työtä tuolla noiden kakaroiden kanssa, niin nehän on vaarallisia. Ja totta kai. Ei niillä ole mitään niin kuin, kokemusta mistään. Ne voi tehdä mitä vaan. Niin on. Mitä sä voit semmoiselle kakaralle selittää, mitä tarkoittaa 15 vuotta vankilaa? Ei se tajua, jos on katsonut elokuvia, niin mistä sen ainoa kokemuspohja on. Tämä telkkari pitäisi kieltää monia. Sieltä, Mulle tuli muuten mieleen noista romaniporukoiden niin sukujen välistä riidoista. Mulla on hyvä kokemus. Oli joskus olutteltta. Siellä oli jykevät järkkärit ja näin. Ruvettiin katsomaan, tuli aikalauma, tuli porukkaa sinne ja sitten tuli toinen suku. Ja sitten ne tuli itse sanoa, että nyt on semmoinen homma, että ei sovita samaan paikkaan, että missä menee huvialueen raja. Sitten, sitten toi yksi järkkäri sanoi, että no tuossa tien toisella puolella tonne nurmialueelle, niin ne meni ja ne sopi kuule sillä lailla, että ne sopi, että kukaan ei käytä minkäännäköistä astaloa, mutta oli siellä karkelo, kun niitä oli monta autollista molempia ja siellä nurmikolla ne niin kuin mätki toisiansa ihan huolella. Siellä tulee aika kylmä tunnelma. Ja siis me katseltiin, että pitääkö sen niinku vaan katsella vaan, ja me tehtiin sitten semmoinen ratkaisu, että me vaan katteltiin. Ja se tilanne laukesi sillä, että aikansa kun kaikki oli saanut osansa, niin kaikki hyppäsi autoihin ja ne lähti pois. Mutta siitä on aikaa toki paljon. Mutta ennenhän ne oli kyllä myös silleen, että mennään niin tuolle kevyesti 40-50 vuotta taaksepäin, niin ne saattoi riitaantua, ne sopi, että sä et tuu tähän kaupunkiin, mä en tuu sun kaupunkiin. Ja mun mielestä ne oli hirveän hyviä sopimuksia, koska sillä estettiin sitten jatkotoimenpiteet ja pahuudet. Mutta sitten niin kuin rajat häivy. Sitten alkoi tulee kaiken maailman, mä nimitetään niihin kanssa maahan tunkeutujaksi. Ja ne tuli ilman lupaa toisille kaupunkeihin. Ja siitä alkoi ongelmat. Tänä päivänäkin niin suuremmat ongelmat tulee sieltä. Sitten tuli joku yhteiskunnasta joku viranomainen, joka alkoi selittämään, että ei voi sanoa kuka missäkin. No, he olivat luoneet tällaisen poliisivaltion, se toimi heille. Mutta nämä ihmiset oli 600 vuotta, 500 vuotta elänyt näin. Ei se käynyt se laiva kerran. Eikä se käynyt vieläkään. Ei tietenkään. Ja eikä se lopu. Mun mielestä siihen aikaan oli paljon rauhallisempaa ja paljon sivistyneempää. Ja reilumpaa. Siis se oli oli se reilumpaa, että jos oli väärä ihminen kaupungissa, niin se saattoi ilmoittaa, että mä tankkaan ja käyn sairaalassa ja jatkan matkaa. Ja mun mielestä se oli ihan järkevää. Kyllä. Kyllä mä muistan, mullekin soitti joskus ihmistä, että voidaanko vartti mennä teidän kaupungissa sairaalaan ja tankata ja että on pakko. Mielestäni kyllä voitte. Ja pysykää siellä, että mä ilmoitin muille, että antakaa heidän olla rauhassa. Mutta se tiedettiin, jos ne osuvat samalle tanssipaikalle tai menevät samaan paikalle, ne riitaa. Mähän en käy tansseissa. Mä en ole kiihkomielinen mustalainen. Mua ei kiinnosta se. Mä tiedän sen. Mä olen uusmoinen niin mustalainen, mä en niistä mene sen. Mä en jaksa sitä tuolla. Se on ihan sirkusta heitä. Niin
mun oli ajateltava kumminkin sit silleen, että meidän suvussa on ihmisiä, että tämä ei ole kauhean hyvä juttu. Joo. Ja edelleenkin niin meidän, niin kuin esimerkiksi Helsinki on tullut tällainen yksi tyyppi, joka on raiskannut mustalaisia ja mustalainen itse ja asuu jostain Kärsämäestä tullut ja luulee olevansa joku pomo siellä. Ja sitten poliisit suojelee sitä aluetta, kun sinne menee autollakin. Ja jätkä on niin kuin tehnyt ihan hirveitä rikoksia, ihan järkyttäviä rikoksia. Niin ennen vanhaa niin tuommoista ihmistä ei olisi laskettu kaupunkiin. Ei varmasti, joo. Niin, koska se oli vaaraksi kaikille. Ei silloin enää merkitys, onko se suomalainen tai... Ei ole siinä kohtaa, ei ole. Se on ihan totta. Mä asuin joskus sellainen paikka kuin Tikkurilla, se on tuolla Vantaalla. Niin, ja kerran poliisit pääsi ajaa meidän pihaa ja tulee semmoinen aika vanha poliisi ja sanoo, että Värtti, että me ei haluta puuttua tähän teidän niin kuin, näihin rajakysymyksiin, mutta nyt on sellainen tilanne, että tänne on muuttamassa semmoinen mustalaismies, joka asuu tuolla vähän matkan päässä ja tehnyt aika järkyttäviä rikoksia. Mä sanoin, poistukaa. Joo. Jälkeen me mentiin sinne ja sanottiin, että sä et jää tänne. Niin ennen niin kuin, tajuttiin se, että se on vaaraksi kaikille. Joo. Ja nyt niin kun mä mietin tätä, että kun meillä tulee ilmoitus, että joku on tehnyt sitä ja tätä niin, ja käyttäytynyt väärin, suurin osa niistä on tullut muualta. Aivan. Ja esimerkiksi niin kuin Helsingin mustalaisista mä sanon, että ne on aika sivistyneitä. Joo. Että meillä on paikka, kun menee kaupunkiin, tätähän suomalaiset ei halua ymmärtää, kun ollaan vasta lahoporukkaa. Niin suomalaiset ei tajua, se on ollut rauhan ominaisuus. Ne on asunut vaikka 100 vuotta, ne määrätyt mustalaiset samassa kaupungissa, ne tulee toimeen. Joo, aivan. Ne tietää, ne ei halua riittää, että ei joudu muuttamaan eikä tuomioon. Joo. Ja sitten neuvotellaan, jos tulee riitalla nuorten välillä, että sieltä löytyy vanhemmat ihmiset, että näin ei saa käydä. Joo. Nyt ne tulee muualta. Aivan. Ei ne neuvottele, ne muuttaa salaa jonnekin. Ja sitten ihmetellään. Ja siellä ne on tehnyt jonkun rikoksen, miksi ne pakenee. Kyllä. Ja näin kävi Ruotsissa meillekin. Joo. Mun isän sukku asui siellä, tuli tämmöinen perhe sinne, joka oli lähtenyt karhuun murhaan. Aivan. Ne jatkoi sitä edelleen. Joo. Ja mä näin sen niin 1980-luvun tapahtumista, se oli lähtölaukaus. Joo. Ja se oli lähtölaukaus myös raajimmille rikoksille. Kyllä, varmasti. Ennenhän mustalaiset saattoi tapella keskenään, niin ne saattoi vahingoittaa toisen, ne välttämättä vienyt henkeä, se loppui siihen. Niin nythän niinku, ne vahingoittaa omia perheenjäseniä. Joo, on rajuja juttuja. Toki niitä on rajuja juttuja kaikilla, mutta niin. No, jos mietitään silleen, että meidän suomalainen yhteiskunta on raaka. On. Jos mä ajatellaan niin 70-luvun, mennäänkö vähän taaksepäin, niin ajatellaan Kekkosen ajalta, niin me ollaan, Suomessa oli työläiskorttelit aikoinaan Helsingissä ja sitten Eirassa sun rikkaan. Ja se silta siinä herotti vaan. Ja lopussa mikä niitä yhdisti? Huumeet, seksi, väkivalta. 1-2 mataltui se kynnys ja 1-2 eiralaisista tuli narkomaaneja. Aivan. Ja työläiskortteleilta lapset meni politiikkaan ja kasvoi eteenpäin, koska mitään näistä. Niillä ei ollut edes saunoja ennen työläiskortteleita, niillä oli yhteissaunat. Nyt on joka talossa saunat, on menty eteenpäin. Kyllä. Tämä muutos on ollut niin kirjaimisesti, mun mielestä on ollut kyllä hyvä muutos. Mutta kyllä mä muistan aina se, kun oli bileitä jotain Helsingissä, kun mä olin nuori, niin aina puhuttiin siitä, että eirolaiset tulee jäähalliin, niin hakataan ne. Ne sai aina turpaa. Aina ne sai turpaa, ne ei voittanut meitä. Kunnon kansanjako siinä kohtaa. Ja se, että meillä kuunneltiin rajua rockia, ne oli jotenkin vähän semmosia mun mielestä modeja, tiedätkö mitä modet oli, näin nyt kootterilla. Se ero oli niin valtava. Ja me liikuttiin Helsingin junalla semmoinen Joo, ei varmasti. Ne liikkui jossain muualla puistoissa. Joo. Et se niinku kontrasti oli selkeä. Ja tämä jengikulttuuri, mikä meille on tullut, alusta lähtien mä olin sitä mieltä, että silloin kun jengit tuli Suomeen alkoi, puhutaan tuossa 80-luvulla, mä silloin jo huomasin sen, että tästä tulee ongelma. Joo. Koska mä en uskon, että tämä pysyy hallinnassa. Nythän meillä on, puhutaan katuväkivallasta, niin mä kyllä olen semmoista nähnyt, mutta he ihan kauheasti jankuttaa tätä. Niin kyllä se on mun mielestä tullut maahanmuuton kautta. Niin mä oon sitä mieltä, että meillä on tapahtunut tämmöinen muutos. Joo. Ja se muutos ei ole, mä kuulin kerran, että yksi sanoi, että on hyvä, että tänne tulee paljon maahanmuuttajia. Mä sanoin, että suomalainen kansa on just selvinnyt sodasta, vaikka jotain tämmöistä omaa. Mä sanoin, että ei se ole hirveän hyvä, että tänne tulee mitään niin hirveästi porukkaa. Nythän me vedetään rajat kiinni. Ei niitä enää tarvitse, kun meillä on 500 000 maahanmuuttajia. Samaan aikaan lisätään poliisivoimia, samaan aikaan lisätään rahaa siihen.
Ja samaan aikaan kehutaan, että me tarvitaan lisää vankiloita. Joo. Se on taas sitten semmoinen aihe, että siitä me saadaan puhuttua 2 viikkoa. Joo, mä oon sitä mieltä, että me ei voida puhua siitä, kun ne tulee yksiköksi meidän kimppuun. Niin, no, joo. On olemassa yhteiskunnassa asioita, mihin me ei saada sanoa, mitä me pitää olla vaan kiltisti. Oletko huomannut? Joo, montakin semmoista. Ja oletko huomannut, että esimerkiksi että kommentoit jotain, niin se poistetaan? Kyllä. Ja aina ei pääse edes kommentoimaan. Ei, joo, ne voi suuttua sulle. Joo, kyllä. Ja kyllä. meillä on sananvapaus, joka tarkoittaa sitä, että he puhuu mitä haluaa, mutta sinä pidät turvassa. Kyllä, nimenomaan. Joo, mä muistan kerran, Iljahan oli mun ystävä, hän joutui oikeudenkäyntiin ja ne sanoi, että se saa 13 vuotta tuomioon. Kun sä et ole myynyt rammankaan huumeita, etkä mitään tappoita. Joo, mutta tämä sananvapaus, mä sanon, unohda se, ei ole olemassa, on vain hillittyjä sanoja. Se on niinku vähän rajattu demokratia. Joo, tiedät, se niinku rajattu demokratia. Joo, ja sehän sai kyllä kunnon jahdin itsellensä päälle. No mun mielestä tultiin ne, mä en tiedä mikä sitten, jotain ne pelkäs kyllä, kun ne sitä vainosi. Oliko se oli rajua? Se oli niinku ihan joo, koko ajan. Joo, mä en ymmärtänyt, miten siitä kaverista tuli yksi niin hirveän suosittu tolleen. Joo. Kun tunsin hänet ja me oltiin parhaimpia ystäviä, niin mä jäin monesti miettimään, että kun niitä kommentteja luki ja niitä vainoamisia ja tuntui siltä, että koko valtio käy, tämä vähän varmaan vähän karrikoitunut, että valtioiksi häntä vastaan käy sotaa. Joo. Ja yksiköksi mä ajattelin, että ne teki itse siitä suuren numeron. Siis nehän sitä mainosti. Niin, siis sillähän se mainoksen sai. Kun... En mä niinku nähnyt mitään ihmeellistä siinä jutuissa. Ei. Nehän oli ihan vaan, ne oli ihan, joo ne vähän, totta kai oli silleen tahallaan karrikoiden kirjoitettu, mutta totuushan niissä oli. Mutta eikö se niinku, että tän ajan, niinku, jos mä ajatellaan tän ajan niinku, valtamediaa, niin kyllähän se jauhaa ihan samalla lailla. Joo. Ne ottaa vaikka sut hampaisiin, niin se nauro yksinään, olemme varmoja, että oli sekaisin. Kyllä, niin, joo. Ehkä sä vois se, mikä lukee lehdessä, niin se on joillekin totuus. Joo, no se on totta, me ollaan kyllä huomannut. Se on valitettavaa sellainen. Mutta... Mullehän kerran yksi ihminen sanoi tälleen, että sä oot yllättävän viisas noin vahvaksi kaveriksi. Mä sanoin, okei, että luokitellaanko se niin vahvuuden mukaan. Joo. Niin sit kun mä oon heränpäivän heikko, niin mä oon tyhmä. Joo, kyllä. Tavallaan tässä on niin semmoinen, että meillä on ollut tämmöinen ristiriita pitkään. Joo. Ja mä uskon, että Suomi tulee kyllä muuttumaan. Me ollaan pakomuutoksien edessä. Ja sitten saa nähdä, että mitä tässä nyt tapahtuu ylipäätään, kun kaikki asiat kehittyy, kaikki asiat lisääntyy. Juuri nämä niin rikospuolellakin, tuo rikoskenellehän muuttuu ihan vallan. Se on muuttunut jo paljon ja tulee vaan muuttuu koko ajan. Miten sä uskot, että siinä tulee tapahtumaan? No mä luulen vähän, että siitä voi tulla aika häröpallo hetkeksi, koska mähän on aina ollut sitä mieltä, että juuri kun käyn tuolla Kolumbiassa näin, niin mä oon aina sitä mieltä, että kun on selkeitä porukoita, yksittäisiä johtajia, jotka johtaa, niin silloin se pysyy hanskassa. Mutta mä epäilen, että täällä on jossain kohtaa semmoinen häröpallo, kun kaikki vähän yrittää ja kaikki vähän kokeilee ja sitten on monta kymmentä eri porukkaa, mitkä yrittää häslätä, niin silloinhan siitä ei voi tulla hyvä. Ei tietenkään. Jos me puhutaan niin tuolla tasolla, niin Suomi on jotenkin, no mennään tuosta vaikka Itäblokin maihin, niin se on monella tavalla järjestäytynyt. Joo. Täällä nyt saa saanut kommentoida kuka mitä lystää, mutta ne on suuren maailman tyyppejä siellä ja on nähneet paljon. Ja mä ajatellaan Itäblokin maita, miten ne on Venäjän vallan alta päässyt pois. Ei ne olisi päässyt sieltä pois, jos ne olisi ollut niin kuin koko ajan turpa auki ja haukkunut Venäjää. Niin hän joutui myöntelemään, jos mä ajatellaan Puolaa, Tsekkoslovakiaa, mä ajatellaan ihan niin kuin, ne onko Viroa ja näitä, niin kyllä siellä niin kuin, ne on ollut viisaista miehiä. Kyllä. Mä näen niin kuin esimerkiksi Lennart Meri oli todella viisas, sehän ajoi niin itsenäisyyden Eestis lävitse. Niin ne on ollut viisaita kavereita. Ja samaan aikaan voidaan puhua niin kuin Itäblokien maiden rikollisuudesta. Kyllä. Ja esimerkiksi ei siellä pärjännyt kukaan politiikassa, jos ei tullut toiminut. Ei, millä ei sulla mitään Venäjä saumaa, hallitsi taloudellisesti koko Itäblokin maita. Joo, kyllä. Ja sä tiedät, kun sä oot ollut poliisi, niin että sä voi niinku, no en mä viitti mennä ihan niin yksityiskohtiin, mutta me ymmärretään, että mä muistan, että mä olin ensimmäisen kerran Virossa, ja tästä on niinku kauhea auto. Mä ajoin autolla, niin poliisi pysäytti, mun kaveri sanoi näin, että ei ole mitään ongelmaa, mä ajoin todella lujaa. Niin sit sanoi, että antoi mulle niinku rahaa ja sanoi, että anna se, heti kun mä aukasin ikkuna, mä annoin sen, se asia oli selvä. Niin siellä ei voinut elää niinku esimerkiksi silleen, että se ei rajannut sua poliisilaitoksella. Sitten se sanoi vaan, että okei, jatka matkaa. Niin se toimi rahalla. Ne oli köyhiä ihmisiä. Ne tiesi, miten pitää toimia. Ja siis pakko se oli jollain elää. Ja jos mä ajatellaan niin Viroa oli tuossa yhdessä vaiheessa, niin sä tiedät, Virohan oli Ruotsin pankkihan, niin Sveiden pankkihan rahoitti niin Eestiä, niin eihän se ollut velkaa mitään. Niin.
kyllä. Sehän kertoo jostakin. Kyllä. Onko se 1 300 000 ihmistä? Aivan. Mä menen Viroon, mä katon. Ootko sä käynyt Virossa? Joo, on. Teepä sellainen asia. Mene vaan näin ja kato, minkälaisilla autoilla ihmiset Kyllä. pääsee. Joo. Onko meillä parempi autokanta? Aivan. Onko Joo. siellä parempi auto? Kyllä, aivan. On. Joo. Ja meillä puhutaan siitä, että niillä on huonommat palkat. En mun mielestä mä en näe mitään kärsimistä. Joo. Tietenkin joka maassa on narkomaneja. Eihän sellaista maata voi ollakaan. Kyllä siellä niin kuin selkeästi näkee, että ne on päässyt yli ja ne on ymmärtänyt se, että mistä on päässyt yli. Joo, ne on joo, vähän kyllä. varovaisia. Meillä on tällainen vielä nyt pullistelu, että me uskallamme huutaa ja uhota. Joo, kyllä. Ketä Joo, uskaltaa. Joo, kyllä. Kyllä sä tiedät, mitä mä Tiedän, täällä mitä tarkoitan. mä just- joo. Että kyllä mä välillä niin kuin miettinyt sitä, että tämä pullistelu tulee jossain vaiheessa meidän nokalle. Tulee, ihan taatusti. Ja toi sotahan loppuu jossain vaiheessa. Joo, se Mitä muuttaa taas, sit se muuttaa taas monta asiaa. Se muuttaa kaiken. Koska se muuttaa ihan niinku tämmöisen, se on aina, että kuinka soditaan, niin sen mukaan liikkuu esimerkiksi aseet alamaailmassa. Se on ihan täysin suoraan verrannollista. Joo, ja se, että vaikka tänne nyt laitettaisiin minkälaiset lait. Mähän on sitä huomannut, että vähän väliähän tehdään tutkimusta, oletko huomannut Suomessa, että miten suomalaiset suhtautuu kuolemantuomioon. Kyllä. Oletko Joo, huomannut? kyllä. He haluavat tappaa jonkun. Joo, kyllä. Tiedätkö, se vähän niin kuin semmoista Joo, lännialoitusta. joo. Aivan sama, kunhan vaan joku tapettiin. Niin no, joo. Tai Tämä tehdas Norjan kansa haluaa tappaa jonkun, voidaanko se olla, Joo. minä nyt olemme täällä. Joo, ja sitten se, ja saadaan jaettua vielä enemmän kansaa sen jälkeen. Mä oon niinku miettinyt, että mikä on se, että hirveä halu. Sä tiedät Dostoevskin rikos ja Joo, rangaistus. joo. Mä ollaan kirjoittamassa kirjaa rikosrangaistus kosta. Joo. Meillähän on niinku tää omaa yhteiskuntaa. Täällä on ihmisiä, jotka kärsii todella. Joo, niin no. Samaan aikaan kerrotaan, että Suomi on 7 maailman onnellisin maa. Vai Joo, mikä no, se on? se nyt on ihan Mä tiedän. höpö. Kyllähän varmaan, kun asuvat jossain porvareiden alueella. Joo, Ei he kävele kalliossa. Siellä on ne ruokajutut. Kyllä, He kyllä. vaan pelkää niitä. joo. Tai ihmiset, tai ajatellaan suomalaista ravintolakulttuuria. Ravintolat menee konkurssiin. Kohta ne jakaa ilmaiseksi viinaa tuolla kadulla, että saa Niin. pidettyä nämä porukat Joo, jotenkin joo, kännissä. kyllä. Joo. Meillä on alkoholistunut kansa, meillä on päihdekansa. Joo. Meillä on tulossa, ajattelisi tämä nuori sukupolvi nyt pääsisi valtaan ihan. Mitä tapahtuisi? No eihän ne edes osaisi johtaa tätä, eihän kukaan tietäisi edes No, ne mitä pitää vetäisi tehdä. huumeita. Joo. Se on niiden juttu. Joo, kyllä. Ja meillä on vankilat ja sitten rikos ja rangaistus ja poliittiset maailman ihmiset asuu ihan erikseen. Ei niitä kiinnosta, mitä täällä tapahtuu. Sitä mä oon odottanut, koska vankiloista tulee ensimmäiset yksityiset vankilat. Saadaanko Suomessa tehtyä sellaista päätöstä? Mä oon miettinyt sitä, että missä vaiheessa, niin kun jenkithän on tullut jo Joo. Suomeen. Sä tiedät tämän Joo, Natossa. kyllä. Milloin ne vaatii se, että niin pitää olla oma valtion, liittovaltion vankila. Ei, Niin. kaikki Ei on sitä mahdollista. Ei, Niin. Mutta jossain vaiheessa, niin kun, kyllä minne jenkit on tullut, niin eihän ne sovinnolla lähde pois. ei. Muistatko Kuwaitin? Meni Kyllä, pelastaa kyllä, Kuwaitin. kyllä. Mitä ne teki? Ne Kyllä, ryösti joo, Kuwaitin. Kyllä. Näistähän kyllähän ei haluta nyt puhua. Ei, ja kyllähän ne ottaa. Ja muutenkin, niin meillähän riittäisi juttua vaikka 8 viikoksi, mutta hei, tunti tulee täyteen, niin Okei. tää on kuule oikein hyvä. Minä kiitän hei tästä vierailusta ja oli kuule hieno homma, että Samoin, pääsit tulee. olen nyt kiltisti, ettei ne vie sinua. Kyllä, joo, ei mitään, palataan. Moro.